kun kentällä ei voi odottaa. Silloin tarvitaan kumppani, joka tuntee koneesi. Ja tieto tulee selkärangasta. Tervetuloa LH-osan Kuopion toimipisteelle. Meillä on omaa maahantuontia ollut jo 1990-luvulta lähtien. Olemme tuoneet suoraan osia merkeille kuten Massey Ferguson, New Holland, Case IH ja Kverneland. Kun osan pitää olla oikea, meiltä sen löydät. Lisäksi meillä on oma monimerkkikorjaamo, erikoistuneena Massey Fergusoniin, New Hollandiin ja Case IH:iin. Kun koneiden korjauksessa kestää liian kauan, urakka pysähtyy. Me LH-osalla pidämme koneet liikkeellä. Olemme palvelleet Kuopion seudulla jo 20 vuotta. Toivalassa sijaitsevasta toimipisteestä käsin. Tämä ei ole meille sivutoimi. Koneet ja yrittäjät ovat meillä toimintamme ytimessä. Valikoimastamme löytyy tuhansia nimikkeitä. Alkuperäisosat, tarvikevaraosat, hydrauliikka, voimansiirto. Kaikki moneen koneeseen. Kun laiterikko iskee, me olemme puhelinsoiton päässä. Valitse varma kumppani. LH-osa Kuopio. Sinun koneesi, meidän huoleksemme.